Mikä tämä on? Se on kirja, jonka kannessa on vihreä dinosaurus ja tekstiä. Minkä kielinen kirja se on? Tekstin reader-perusteella kirja vaikuttaa italiankieliseltä. Mikä tämä on? Se on Muumimuki. Siinä on hauska kuvia. Voisitko kertoa mulle muumeista? Muumitarinat ovat Tove Janssonin luomia ja ne kertovat Muumilaaksossa asuvista muumiperheistä ja heidän ystävistään. Harjoitellaan ruoan tilaamista ravintolassa. Tervetuloa ravintolaan. Onko sinulla jo pöytä varattuna? Joo, on. Mun nimi on Max. Selvä, herra Max. Tervetuloa. Voitte istahtaa tuohon ikkunan viereiseen pöytään. Okay, let's see how we can practice Finnish with AI for free with the Google Gemini app. Okay, I'm gonna open it now. Let's press this button. Vuosi vaihtui juuri. Mitä mielenkiintoisia juttuja tapahtui viime vuonna? Viime vuosi oli täynnä monia merkittäviä tapahtumia globaalisti. Riippuu vähän, mitkä aiheet sinua erityisesti kiinnostavat. Olitko kiinnostunut politiikasta, urheilusta, tieteestä vai jostain muusta? Mä olen kiinnostunut tieteestä. Tieteen saralla tapahtui viime vuonna paljon mielenkiintoista. Esimerkiksi avaruustutkimuksessa otettiin uusia harppauksia ja lääketieteessä kehitettiin uusia hoitomuotoja. Mikä aihepiiri sinua erityisesti kiinnostaa? Miten olla parempi aviomies? Puolisona kehittyminen vaatii usein kommunikaatiota, kunnioitusta, tukea ja yhteistä aikaa. On tärkeää kuunnella puolison tarpeita ja osoittaa arvostusta. Onko jotain tiettyä osa-aluetta, johon haluaisit keskittyä? Miten mä voin olla parempi kuuntelija? Parempi kuuntelija olet, kun annat puolisollesi täyden huomion. Keskitty siihen, mitä hän sanoo. Äläkä mieti vastauksia etukäteen. Voit myös esittää clarifying kysymyksiä ja osoittaa, että ymmärrät. Onko tässä jotain, mitä haluaisit kokeilla? Hyvä ajatus. Onnellista avioliittoa ja kaikkea hyvää sinulle. Before I show some more examples on how to use Gemini, I want to say a few things. So as you may have noticed, Gemini's Finnish is not perfect, but I think this can be a great way to get used to speaking, especially for people who are nervous about speaking with a real person. Practicing first with Gemini or some other AI app will probably make real conversations later less scary. I personally prefer talking with real people, but it's possible to do both kinds of speaking practice. It's nice that you can do AI practice anytime and for free. You may also be in a situation where you don't really need to know the language, so the idea of paying for conversation practice with a real person or with a paid app can be a step that in practice you will not make. So I think this is quite a good alternative. And later, if you decide to go deeper into the language, you can find one-to-one conversation classes on italki, for example, and that will take your language to a whole new level. Compared to traditional classroom studying, I'm pretty sure you will learn more this way because at least you're practicing one-to-one, and I think a lot of the Finnish is pretty good, so I would recommend using this. But there are some AI apps that are specifically designed for language learners. They do have some advantages that are missing from Gemini. I made a video about one of them, Lingo Looper. I'll put the link in the description.
Harjoitellaan ruoan tilaamista ravintolassa. Tervetuloa ravintolaan. Onko sinulla jo pöytä varattuna? Joo, on. Mun nimi on Max. Selvä, herra Max. Tervetuloa. Voitte istahtaa tuohon ikkunan viereiseen pöytään. Meillä on tarjolla erilaisia virvoitusjuomia, olutta, siideriä ja viinejä. Onko jokin, joka kelpaisi? Mitä virvoitusjuomia teillä on? Meiltä löytyy Coca-Colaa, Zeroa, Spritea, Fantaa ja paikallista limonaadia. Sopiiko joku näistä? Onko teillä kuplavettä? Kyllä, löytyy myöskin kuplavettä. Haluaisitteko sitä? Joo, mä voisin juoda kuplavettä. Onko teillä joitain alkupaloja? Kyllä, meillä on useita herkullisia alkupaloja. Haluaisitteko nähdä ruokalistaa? Joo. Näytä vaan. Valitettavasti en voi näyttää ruokalistaa suoraan, mutta kerro vain, jos jokin niistä kuulostaa houkuttelevalta. Tai voit kysyä lisää jostain tietystä ainesosasta. Onko teillä salaatteja? Kyllä, meillä on myös raikkaita salaattivaihtoehtoja. Esimerkiksi vihreää salaattia, caesarsalaattia tai kreikkalaista salaattia. Haluaisitteko maistaa jotain näistä? Mä voisin syödä kreikkalaista salaattia. Mitä ainesosia siinä on? Kreikkalaisessa salaatissa on perinteisesti kurkkua, tomaattia, paprikaa, oliiveja, punasipulia ja fetajuustoa. Kastikkeena on yleensä oliiviöljyä ja sitruunamehua. Maistuuko tämä? Kuulostaa hyvältä. Mä voisin ottaa sen. Erinomaista. Kreikkalainen salaatti siis. Entä pääruuaksi? Mitä sä suosittelet? Suosittelen lämpimästi meidän paistettua lohta ja kauden kasviksia tai kermaista pippuripihviä. Molemmat ovat suosikkeja asiakkaidemme keskuudessa. Kumpaa haluaisit maistaa? Mä voisin syödä lohta. Hyvä valinta. Entä jälkiruokaa, haluaisitteko vielä jotain? Onko teillä jäätelöä? Kyllä, meillä on vaniljaa, suklaa ja mansikkajäätelöä. Haluaisitteko jonkin näistä vai kenties jonkun muun jälkiruuan? Mansikkajäätelöä, kiitos. Selvä, mansikkajäätelö siis. Koko tilaus olisi tässä. Saanko vielä jotain muuta tuoda tai tehdä hyväksenne? Kiitos, toi riittää. Kiitos tilauksesta. Juomanne on tulossa pian. Puhutaan liikunnasta. Liikunta auttaa monin tavoin, sekä fyysisesti että henkisesti. Mikä on sinulle mieluisin tapa liikkua? Mä tykkään kävellä ja välillä mä juoksen kuntoportaissa. Kuntoportaat ovat tehokas tapa kohottaa kuntoa. Ne antavat hyvän treenin. Onko sinulla jokin suosikkipaikka Helsingissä? Joo, mä asun Itä-Helsingissä ja täällä on kuntoportaat aika lähellä mun kotia. Mahtavaa. Se helpottaa varmasti liikkumista, kun paikat ovat lähellä. Jatkat samaan malliin. Now I'm gonna pretend to not remember some word. Kun mä olin nuorempi, niin mä pelasin paljon football. Ahaa, olit siis jalkapalloilija. Se on hieno harrastus. Kaipaatko joskus takaisin kentälle? Joo, joskus mä kaipaan jalkapalloa. Voisithan harkita kevyempää versiota, kuten harrastefutista. Se voisi olla hauska tapa palata lajin pariin ja samalla liikkua. Niin. Mutta mä pelkään, että mä loukkaannun. Se on ymmärrettävää.
Loukkaantumisriskiä voi vähentää huolellisella alkuverryttelyllä, oikeilla varusteilla ja kuuntelemalla omaa kehoa. Ehkä voisit aloittaa kevyemmin ja edetä pikkuhiljaa. Tuota voisi kyllä harkita. Harkitse rauhassa. Tärkeintä on löytää liikuntamuoto, josta nautit ja joka sopii sinun elämäntapaasi. Auttaako tämä pohdintaa? Joo, kiitos ideoista. And I'll turn on the camera. Mikä tämä on? Se on muumimuki. Siinä on hauska kuvia. Voisitko kertoa mulle muumeista? Muumitarinat ovat Tove Janssonin luomia ja ne kertovat Muumilaaksossa asuvista muumiperheistä ja heidän ystävistään. Haluaisitko tietää lisää hahmoista vai tarinoista? Kuka muumit on keksinyt? Muumitarinoiden keksijä on Tove Jansson, suomen-ruotsalainen kirjailija ja taiteilija. Haluaisit kuulla lisää hänestä? Joo, kerro ihmeessä. Hän oli suomen-ruotsalainen kirjailija ja taiteilija, joka syntyi Helsingissä vuonna 1914. Muumien luomisen lisäksi hän maalasi ja kirjoitti myös aikuisille suunnattuja teoksia. Hänen elämänsä oli hyvin taiteellinen ja monipuolinen. Mikä tämä on? Se on valaistu karttapallo. Näyttääkö se jonkin tietyn alueen? Joo, mitä maita sä näet tässä? Näen Intian valtameren tässä. Mitä mantereita sä näet? Tässä näkyy Aasian manner hyvin kierri. Näetkö sä myös muita mantereita? Vaikka Aasia on selkein, karttapallon pyöristyksen vuoksi muita mantereita on vaikea havaita tästä kulmasta. Näetkö esimerkiksi Eurooppaa vai Afrikkaa? Joo, kyllä tuossa näkyy vähän Eurooppaa ja Afrikkaa. Onko Australia manner? Kyllä, Australia on manner. Se näkyy tuossa Intian valtameren itäpuolella. Mikä tämä on? Se on kirja, jonka kannessa on vihreä dinosaurus ja tekstiä. Minkä kielinen kirja se on? Tekstin Riderer perusteella kirja vaikuttaa italiankieliseltä. Oikein. Hi there. We were just talking about Moomins and the globe. Is there anything else you'd like to discuss? Mä haluaisin puhua suomea vielä. Selvä. Jatketaan suomeksi. Mistä haluaisit seuraavaksi puhua? Mitä kieliä sä osaat puhua? Mä osaan puhua useita kieliä, kuten suomea, englantia, italiaa ja monia muita. Onko jokin tietty kieli, joka sinua kiinnostaa? Mä ajattelin aloittaa ranskan opiskelun tänä vuonna. Ehkä. Mä en ole vielä varma. Se on täysin ymmärrettävää. Uuden kielen opiskelu on iso askel. Mieti rauhassa, mikä sinulle parhaiten sopii. Kiitos, että et painosta mua. Ehdottomasti on sinun. Tärkeintä on löytää itsellesi sopiva hetki ja tapa oppia. Olen täällä, jos sinulla on kysyttävää myöhemmin. Hi, I would like to practice Finnish. You can add some humor to your answers. No niin, hyvä juttu. Mikä saa sut nauramaan? Koomikot, vitsit vai ehkä ihan arkielämän kohellus? Noi kaikki saa mut välillä nauramaan. Conan O'Brien on ehkä mun lemppari-koomikko. Mitä sä tiedät Conan O'Brienista? Joo, Conan O'Brien on kyllä ihan legenda. Tiesitkö, että hän on isännöinyt monia suosittuja talkshowta? Have you used some AI apps for practicing your Finnish or other languages? Let me know in the comments. Other comments are also very welcome. It's always nice to read them and I learn from them. Also, my understanding is that YouTube likes it when there are comments in a video, so I'm
grateful for those. And thanks for watching. See you again. Bye bye.